Mä hain valtiovarainministeriön harjoitteluun sen takia, koska tää on mulle ollut jo jonkin aikaa unelmapaikka päästä töihin. Ja mua kiinnostaa Suomen valtiohallinto ja sen rakenteet jo ihan substanssia. Aluksi mä en oikeastaan edes tiennyt, mitä kaikkea valtiovarainministeriö tekee rahoitusmarkkinoihin liittyen. Aiemmin ehkä ajatus on ollut se, että valtiovarainministeriössä lähinnä ohjataan vaan budjettia ja tehdään talousennusteita, mutta tänne kuuluu paljon muutakin. Mun työ on ollut tosi opettavaista ja itsenäistä ja myös aika monipuolista, koska meidän hallinnonalalla on ihan yllättäviäkin kytköksiä tosi moneen muuhun hallinnonalaan ja sitä pääsee sitten tässä harjoittelijana seuraamaan. Valtiovarainministeriössä tuntuu siltä, että tekee niin kuin sellaista tärkeää työtä, että työllä on semmoinen yhteiskunnallinen merkitys, että pystyy edistämään tällä samalla demokratiaa. Valtiovarainministeriön kannattaa ehdottomasti hakea harjoitteluun, koska täällä sä pääset seuraamaan Suomen valtionhallinnon toimintaa todella keskeiseltä paikalta ja sä pääset haastamaan itseäsi oikeasti. Oikeastihan julkinen sektori ja valtiolla työskentely ei ole niin pölyistä ja harmaata kuin aina jotenkin jaksetaan puhua. Todellisuudessa tämä on hyvin niin kuin moderni ja nykyaikainen työympäristö kuitenkin.